Radio. Hey. Eihän tapana ollut koskaan, mut minkä sille voi kun osaa. Intohimoa meiltä löytyy, hyvä jengi koossa, kaikki hyötyy. Ketteri kun ketut töölä Lahdella. Asiakkaat soittaa, koska meihin luotetaan. Ja sä voit luottaa, et kilpailija pelkää meitä, koska meillä on helpoin tapa ostaa ja varmin tapa myydä. Naapuritkin kyselee ja ne kyylää, et mistä tollasta palvelua saa. Sanokaa peräs, kiinteistömaailmas. Tervetuloa kiinteistömaailmaan. Mis mä hukkaan, välitän ja grindaan. Ollaan ykkösi, koska meillä päin asiakkaat on ykkösi. Hei! Ollaan ykkösi, koska meillä päin asiakkaat on ykkösi. Ei kukaan välitä niin kuin me. Meillä on parhaat välineet. Ei samaloiduta, aina noustaan kotikäynneillä. Hommat klousataan. Puhelimet pärisee, kauppa käy. Paras brändi, eikö muka kello näy? Olla parhaimpi, se on simppeli, koska asiakkaat on meil päin ykkösi. Ihan sama millä mitarilla. Asiantuntijoita, jotka tekee killaa. Kurmataan videoilla, eikä kukaan jää kylmäksi kohtaamisilla. Tervetuloa kiinteistömaailmaan. Mis mä puslaan, välitän ja grindaan. Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Hei! Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Hei! Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Tervetuloa kiinteistömaailmaan. Mis mä huslaan, välitän ja grindaan. Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Hei! Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi. Hei! Ollaan ykkösi, koska meil päin asiakkaat on ykkösi.